Täällä Mankolan kentällä on tällä hetkellä käynnissä Jyväskylän Komeettojen hyvän tuulen futistreenit. Tänään Intona liikkeelle -sarjassa lähdetäänkin tutustumaan Jyväskylän Komeettojen toimintaan. Tervetuloa mukaan. Juha Leinonkoski Jyväskylän Komeetoista. Voisitko kertoa vähän sen teidän historiasta? Joo, Jyväskylän Komeetot on vuonna 2010 perustettu lasten ja junnujen jalkapalloseura. Ja me alusta saakka lähdettiin rakentamaan tällaista niin kuin junnufutiksen huippuseuraa, jossa niin kuin isoja asioita on niin kuin terveet arvot, että yhteisöllisyys ja kaikki saa pelata ja lapsen yksilökehitykseen kehitetään tai kiinnitetään paljon huomiota. Joo. Ketä Jyväskylän Komeetoissa sitten harrastaa? Meillä on vanhimmat pojat, ketä meillä pelaa, on 97 syntyneitä ja nuorimmat taitaa tällä hetkellä olla nuorimmat harrastajat 08. Että niin meillä on aika iso ikähaitari mutta kaikissa ikäluokissa niin pyritään tarjoamaan hyvää ja laadukasta toimintaa ja sillä tavalla, että takana on niin kuin toiminnassa mukana aina riittävä joukko sitten valmentajia, joukkuejohtajia ja muita tukihenkilöitä. Joo, teillä silleen osallistuminen on suuressa osassa. Joo, minusta on tosi hienoa, että me ollaan pystytty toimimaan semmoisen perinteisen suomalaisen talkoohengen puitteissakin ja järjestää asioita. Tosi kivoja on niin kuin esimerkiksi sellaiset varankeräyshankkeet, että järjestetään turnauksia, koska silloin sitä niin kuin talkootyötä tehdään tässä niin kuin jalkapalloalueella, joka meille kaikille sitten kuitenkin on tärkeää. No entä sitten, kuinka paljon tämmöinen junnufutis kustantaa? No, me on koetettu rakentaa tämä meidän toimintamalli sillä tavalla, että kustannukset ei karkaa käsistä. Periaatteena on se, että se kustannus ei sille lapsen vanhemmille niin saisi olla kohtuuton. Ja sitä kautta koetetaan sitten myös tarjota se mahdollisuus, että mahdollisimman moni lapsi voi olla toiminnassa mukana. Onko teillä sellaista kilpailuun tähtäävää toimintaa? Totta kai. Siis kyllä jalkapalloon ja urheiluun kuuluu aina kilpailu, että se on niin kuin yksi osa sitä. Vaikka se ei välttämättä ole ihan tärkein, niin me ollaan huomattu, että hyvän ja laadukkaan toiminnan myötä tulee myös sellainen kilpailullinen menestys. Et sitä ei tarvitse välttämättä erikseen hakea, eikä sitä tarvitse painottaa, vaan silloin kun tehdään kaikki perusasiat hyvin, silloin kun se valmennus on laadukasta ja satsataan siihen valmennuksen laatuun, niin se tulee oikeastaan siellä automaattisesti, että niitä hyviä lahjakkaita lapsia on niin kuin meidänkin toiminnassa, niin on tosi paljon mukana. Komeettojen perustaja, jäsen ja valmennuspäällikkö Matti. Tällä hetkellä ollaan täällä Mankolan koulun kentällä ja täällä on käynnissä Komeettojen harjoitukset, mutta mitä tuolla harjoituksessa tapahtuu? Tällä kerralla ollaan keskitytty pallon kulettamiseen ja perustaitojen opettelemiseen ja kannustettu lapsia kulettamaan palloa paljon pelissä ja menemään vastustajasta ohi. Minkälaisista tuommoisista perustaidoista lähdette liikenteeseen sitten noiden junnujen kanssa? No ehkä se on kaikista niitä ensimmäisiä taitoja, sen pallon kulettaminen, että jokainen pieni syöttö itselle eteenpäin kuitenkin sen pallon käsittely alkeita ja siitä se kehittyy. Mitenkä sitten teidän toimintaan pääsee mukaan? Ja periaatteessa kaikki, ketkä haluaa tulla pelaamaan ja yleensä liikkumaan, niin on tervetulleita. Kaikille pyritään takaamaan, että kaikki, ketkä haluaa tulla Komeettoihin, pääsee mukaan. Ja ehkä se kaikista kätevimmin tapahtuu, kun menee www.komeetat.fi ja sieltä löytyy sähköpostiosoitteet ja ehkä kaikista parhaiten siellä on semmoinen ota yhteyttä, niin se tulee sitten suoraan meidän toimiston sähköpostiosoitteeseen ja siitä esimerkiksi hyvä aloittaa tai sitten esimerkiksi ottamalla suoraan yhteyttä jonkun ikäkausijoukkueen joukkuejohtajaan. Mitenkä tsemppaisit mukaan Komeettojen toimintaa? No meillä on hyvä positiivinen meininki. Ja me ollaan onnistuttu saamaan tänne kentälle hyviä kokeneita valmentajia ja ketkä osaa toimia lasten kanssa. Ja se positiivinen fiilis ehkä näkyy täällä kentällä tänäänkin. Ossi, sä valmennat Jyväskylän Komeetoissa snadeja. Mitä on snadit? Snadit on meidän
nuorin ikäluokka, pääasiassa 4-vuotiaita. Osa aloittavista saattaa olla vielä pikkasen siitäkin nuorempia. Mutta jalkapalloharrastuksen alussa ja ihan niitä perusteita lähtee siellä oppimaan. No näette Snadien lisäksi, niin mitä muita tämmöisiä junnuryhmiä teillä on? Tosiaan Snadeista eteenpäin sitten puhutaan prinsseistä ja prinsessoista. Eli tällä hetkellä meidän 05-06 syntyneet pelaajat, jotka muodostaa oman ryhmän sitten näiden Snadifutajien lisäksi. Okei. Mitkä on semmoisia tärkeitä periaatteita Snadien, prinssien ja prinsessojen valmennuksessa? Ylipäätään voisi sanoa, että junnufutiksessa kaikista tärkein on alussa saada sytytettyä se kipinä siihen lajiin. Kaikki se ei tietenkään tartu, mutta jos sen saa nuoresta tai pienestä pitäen niin kuin syttymään sille lajille ja pelille, niin se kantaa hedelmää sitten jatkossa. Minkälaisia on treenit? Näiden pientä kanssa treenataan ensinnäkin tunti kerrallaan. On katsottu, että se on semmoinen hyvä pituus, minkä jaksetaan siellä tehdä juttuja ja kokeilla. Ne on hyvin leikinomaisia, käytetään paljon erilaisia mielikuvia niissä harjoituksissa, käytetään eläinaiheita, mahdollisesti jotain kulkuneuvoaiheita. Ja niissä tarkoituksena on vaan saada se, että sen leikin kautta päästään nopeasti liikenteeseen, mutta huomaamatta siellä otetaan sitten mukaan lajitaitoja ja tämmöisiä yleisliikuntataitoja, mitkä on niin kuin äärimmäisen tärkeä siinä muutenkin. Semmoinen kantava pointti ehkä on kuitenkin kanssa, että jokaisessa treenissä täytyy tulla liikuntaa, eli se hiki saa virrata siellä otsalta treenien päätteeksi, niin se on valmentajalle hyvä merkki, että jotain on tehty oikein. Entä minkälaisia onnistumisia olet kokenut valmentajana? Junnuvalmentajalle yleisesti niin ne suurimmat ilonhetket on varmaan siitä, kun huomaa sen työ jollain tavalla kantava hedelmää, eli näkee sen kehittymisen ja kuinka ne jutut, mitä ollaan harjoiteltu ja yritetty tehdä, niin alkaa tosiaan toimia jossain vaiheessa. Pekka, sinä olet Jyväskylän komeettojen tuutor, mutta nyt ei taidakaan olla kyse ihan normaalista tuutortoiminnasta. Niin, mä oon Fortum-tuutor, joka on siis tämmönen Suomen Palloliiton ja Fortumin yhteistyönä syntynyt pitkäkestoinen hanke, jossa koulutetaan ympäri Suomea muun muassa entisiä pelaajia tällaiseksi Fortum-tuutoreiksi. Ja Fortum-tuutor toimii seurassa valmentajien valmentajana ikään kuin. Ja suurin saista hommasta on just tätä, että mä oon treeneissä mukana katsomassa, kun joukkueet harjoittelee ja seuraan valmentajien toimintaa ja harjoitusten sisältöä. Ja sitten juttelen treenin jälkeen valmentajien kanssa, että mitä mun silmiin sattui siitä treenistä ja olisiko treenin sisällöissä jotakin kehitettävää ja pitäisikö sitten valmentajien itsensä hieman kehittyä. Ja sitten totta kai mä pyrin sitten kouluttamaan niitä valmentajia sitten. No. Se on niin kuin mun homma tässä komeetossa. Mikä on valmentajalle hyvä ominaisuus? Positiivisuus. Tämmöiset pienet lapset, niin ne oppii onnistuneiden suoritusten kautta. Ja silloin valmentajilta tarvitaan semmoista silmää, että pystyy poimimaan niitä onnistuneita suorituksia siitä ja kehumaan niitä poikia niin oikeina hetkinä. Se on joskus aika tarkkaakin, että pitää osata katsoa se, että mikä oli onnistunut suoritus. Ja kun lapsia kehutaan onnistuneista suorituksista, niin ne vaan pyrkii tekemään niitä asioita sitten yhä uudestaan ja uudestaan. Ja siis innostava valmentaja on hyvä valmentaja. No. Mitä kaikkea olette tehnyt tänään? No vähän kaikkea. No sellaista kuljetusta ja syöttelyä. Ja semmoista peliä. Okei. No mikä on kaikkein kivintä komeetoissa? Saako hyvät kaverit. Hyvät kaverit, tuleeko muita? Saa nähdä paljon uusia kenttiä ja pelireissulla käyvää. Okei, pääsee reissaamaan. Joo. Niin ja nyt lisää se otteleminen. Niin. Ja tehdä maaloja. Ja laukominen. Mahtavaa. Minkälaisia pelikavereita komeetoissa on? Hyviä. Hyviä. Miksi ne on hyviä? Koska
saa tsempata ja kannustaa. Kannustaa. Kuka on paras pelaaja? Messi. Cristiano Ronaldo. Messi. Cristiano Ronaldo. Se on. Meidän Ronaldo pitää Messin tota kahville. Tää on askeraa, kun sitä Ronaldo on myös tosi hyvä, mutta Messi on myös.